puuttuu urakkanukki tästä ratista. Se pitää Nuppendaan. Pientä kalaa on vitu. Kauhia paremmin. No niin, no. Ne on tullut tänne jotakin popsimahan, kun tuuloi rantaa vasta. Oli kun menee kauemmaksi lähti, ja pikkusala on aivan vitu. Ei taida aivan alamitta täyttyä tuolla kalaa. Voisi olla sellainen sinivihreä uissi, voisi olla ihan hyvä. Hyvä kyllä. Tai joku hopeakin. Ai tämmönen sääditty. Niitä on vielä vähän kiiltä. Ja hauska. Mittakala, jee! Hyvä mee. Hyvä meren joukkue. Otetaanko haavilla ylehän vai? Näytti ihan niinku siltä. Oho. Päivällä olleen toista. Ei ihan ollut. On tullut 60 aina. Mitä luokkaa? Joo. Kiitos. Kiitos! Kahti irti vielä se jerkki. Nyt meni. Mulla on nyt säkä. Oi vittu. Ei mulla on taito. Mä laitan videota tälläkin. Ei kun mä taas videolle kun kala hyppää vedimen takaa. On se 6-3. 7-3. Niin siis. Järjetön mola. Onko tää justiin se tiukka väylä? Tämä on yksi niistä. Se satamasta menee tuohon mihin me oltiin äsken, niin kans tällainen saman moone. Onko se haavika? Sama kala mikä on ollut. Mitä samoja tässä nyt on ollut? Mennään katsotaan. Mikäs se meidän? 6-1. Kyllä meinasin sukeltaa. Anna pystyä. Joo. Mäkin voi. Noniin. Näyttää aika isolta haavilta tuohon kalaan verrattuna. Laita paikki.
Lusikat on lusikoista. Vittu! Kato! Siitä se oli. Se oli muuten päivän suuri. 50 senttiä. Päivän suuri. Ihan sale. Tulisiko se uudestaan? Vähän varo. Tuossa yllä. Niin, ei, tää on joku sellainen. Semmoinen. Semmoinen. Mitenkä otetaan? Ota haavilla vai? Näyttää olevan sen verran tuolta peräkolmasta. Kato. Kiukkunen. Sain koukku irti, niin se otti tällaisen Joo. otti kunnon otte. Kato. Katoppa. Se on joku purru, joka nyt vaaraan ja tuolla meillä. Joo. Ei se vissiin parannus ole. Ei oo.